Niin, se on sellainen homma, että eräs vanki on karannut vankilasta. Sellainen lurjus, sellainen kiero laitapuolen kulkija, joka teidän on tehtävänä ottaa kiinni. Olin kuullut teistä muilta poliisilta todella suuria kehuja. Ja haluan, että ne kehut pätevät myöskin minun kohdalla. Ja te saatte pitää huolen siitä, etenkin siitä, että ne kehut juuri pitää. Ja tietenkin myös siitä, mistä se kehuin pitäminen johtuu. Eli siitä, että se saa se vankikarkurin kiinni. Saako tästä todella palkkaa? Se on kuule sellaiset 500 000 euroa per linssipari, mikäli siis onnistutte tässä tehtävässä, eli mikäli siis saatte hänet kiinni. Ja se on ainakin sellainen asia, minkä teidän täytyy ymmärtää. Totta kai te saatte siitä palkkaa nyt eräänne aikana. Voitte luottaa meihin. No se olisi kuule vähimmäisvaatimus. Ulos minun henkisestä kotikodostani nyt heti! Haluaisitko sinä ostaa nämä, tai siis tämän hienon lehden? En ole oikein varma. Ota tämä lehti. En ole ihan varma. No mutta sinähän voit maksaakin vielä. Okei, ole hyvä. Joo. No nyt on rahat.